Joo, pyöräytin aamu tietokoneen käyntiin ja sain tällaisen uutisen naamioitunut mies sai käytti opiskelijat Etelä-Pohjanmaan opistolla. Eli tämä on tilaa IP Digi 2 kuukautta 1990, eli tällainen viraali tieto, mikä kuuluisi mun mielestä olla jokaisen saatavilla, on suljettu maksumuurin taakse. Ja se, mikä tässä on hauskaa, niin rehtori painottaa, että puukon kanssa ei kukaan heilunut. Etelä-Pohjanmaan opiston rehtori Kyösti Nyyssylä sanoi, että toisia opiskelijoita pelotunut opiskelija on teosta pahoillaan. Eli mua nyt pikkusen harmittaa se, että kun tämä on pitänyt laittaa maksumuurin taakse, mutta ilmeisesti siinä on joku tietty syy siinä asiasta, se on maksumuurin takana, koska nykyään on hyvin, mitenkä tämä nyt sanoisi, asioista keskustelemista, että asioiden esille tuomista pidetään. Mitenkä se sanoisi? Ei nyt pimennossa, mutta sitä yritetään, no tässä tapauksessa ehkä ne yritetään ne viimeisetkin, jotka ei vielä ole ostanut tuota digitilausta, niin yritetään nekin saada sitten viimeisenä vielä sitten tilaamaan se jutun, mutta se mikä tässä on, niin mulla on screenshotti tästä aiheesta ja ja katsotaanpas nyt, löydänkö mä täältä multa sen viimeisimmän. Ei varmaan löydy, katsotaanpas. Jostain syystä mun huoneeseen tänne koppiin on tullut pikkukärpäsiä ja mä en ymmärrä, niille ei ole täällä mitään syömistä täällä. Joo, eipäs oo muuten päivittynyt pilvi vielä tuolta. Mitenkäs mä tän nyt saan järkevästi? Kun mä ajattelin, että mä olisin tän Ilkka Pohjolaisen uutisen saanut auki ja mä olisin voinut teille lukea sen, mutta mä en nyt ota sitä kantaa siihen Ilkka Pohjolaisen uutiseen, vaan menen suoraan sitten sinne siihen yöhön sitten. Eli koska olen isä ja minulla on siellä alaikäinen huolettava henkilö koulussa, niin silloinhan olen myös syystäkin huolissani hänen terveydestä, että siellä on kaikki kunnossa. Ja tilannehan oli tämä. Otetaan yksi kuva taaksepäin. Mä luen sen teille. Oltiin tultu just ajelulta, oltiin jäämässä ulos. Ja sitten kaveri huutaa meille, että sisälle, kun joku oli ulkona kävelemässä keittiöpuukko kädessä, ja sellainen skimask naamalla, itkuhymiöitä kaksi, soitettiin vartija tänne ja se käy kattois paikat, ettei oo mihnään. Kello on ollut silloin 22.56. Sitten siihen vastaa muutama, kun tämä tuli ryhmään, perheryhmään, niin muutama lapsi tai nuori. Mä olin silloin nukuttamassa pienimpiä, niin mä en päässyt ihan heti asioihin käsiksi, mutta kysyin sitten, kun olin tietenkin nukkunut siinä jo ja heräsin sitten onneksi vielä kysymään. Eli kyseessä oli tilanne, että siellä oli joku heilunut puukon kanssa. Sellainen tieto tuli ja että kaikki oli säikähtänyt ja että oli käsketty sisätiloihin, eli kaverit oli käskeneet sisätiloihin ja soittamaan vartijalle, kuten heille opetettu. Eli opistolla on aina sanottu, että soittakaa ensin vartijalle. No, tämähän on väärin.
Eli tällaisessa tilanteessa, johon on hengestä kyse, tai vähäpätösemmästikin, esimerkiksi pahoinpitely, niin on soitettava aina 112. Vartiolle voi soittaa sen jälkeen. Silloin ne voi tulla auttamaan mahdollisuuksien mukaan. Tässä tapauksessa vartijat on ollut yli 30 minuutin päässä tulossa, ja poliisit vasta seuraavana päivänä. Ja palaan tähän kohtaan. Viesti. Vartija kävi kiertelemässä autolla ulkona, mutta eipä ole meille tullut mitään tilannepäivitystä. Kello on 1:23, kun mä oon kysynyt ennen tätä viestiä, että mikäs tilanne. Vastauksena oli tämä, ja sitten vissi oli joku lähtenyt jo piiloon. Vartija tuli noin 30 minuutin päässä soitosta, että vähän hidasta toimintaa. 30 minuutissa taitava kaveri pystyy laittaa aika ison kasan porukkaa lakiaksi puukolla keittiöveitsellä. Eli meillähän oli tällainen tilanne, että me saatiin tiedoksi, että siellä joku puukon kanssa heilumas. Ja se ei ollut mitään pilaa eikä Halloween pilaa siinä kohtaa, kun joku on pihalla puukon kanssa heilumas. Ja kaikki kaverit on käskenyt menkää sisälle, soittakaa vartijoille. Ja tilanne oli tämä silloin. Eli silloin oli tosi kyseessä, valitettavasti. Mä nukuin 1:00, 2:00, 3:00 asti ja heräsin siinä kohtaa katsomaan, että mikä on tilanne. Onneksi oli hereillä, tai heräs siihen, kun sai viestin. Ja mä laitoin sitten viestiksi, että no, jos meinaa jotain, niin ei ne odottele. Ja jos pilaa, niin onnistu pilailee. Sitten laitoin viesti, 112 soitto, kun tosi tilanne, huutomerkki. Sitten mä nukahdin taas, koska mulla on sellaiset unenlahjat, että mä en kyllä kauan pyöri sängyssä, kun mä nukahdan. Sitten oli vähän muutakin viestiä vielä siinä, mutta se ei kuulu enää asiaa. Ja sitten mä totesin siinä, että 1:30, tai siis tuli viesti, että no muut, mä menen nyt nukkumaan öitä. Mä laitoin öitä. Sitten mä laitoin vielä aamulla. Aamulla heräsin, niin kuin normaalisti. Ja sitten rupesi niin kuin verenkierto palailemaan tuonne aivolohkoon. Ja miettimään, että tuossa olisi voinut käydä huonosti. Että kukaan ei siinä vaiheessa tiennyt, että se oli leikkipuukko. Se, mikä on hauskaa, niin kaksi kaveria naamio päällä on mennyt erään silminnäkijän mukaan ohitse. Ja toisella on ollut iso keittiöveitsi kädessä. Ei mikään rampopuukko musta, mikä on nyt kulkenut niissä kuvissa. Eli musta rampopuukko, uurenkarhia, käyttämätä, matta musta. Ja alumiininen pesäpallomailla niissä kuvissa kulkee. Ja tuo alumiininen pesäpallomailla oli hakattu niin kuin lommoille, että niin kuin sitä olisi hakattu jo lujasti johonkin. No, sitten mä laitoin tosiaan aamulla, että soitto poliisille 112 kautta, että kyllä tuo pitää selvittää, koska siinä vaiheessa kukaan ei tiennyt, 10.17 on lähettänyt sen viesti, kukaan ei tiennyt siinä vaiheessa. Tiesin, että siellä keskustellaan asiasta siellä kylillä, mutta kukaan ei tiennyt sitä, että onko ollut tosi kyseessä vai ei. Ei ollut tiedos, että on kukaan mitään leikkimässä. Oli tiedos vaan, että joku oli heilunut puukon kanssa. Jälkikäteen käteen oli tiedossa, että kaksi henkilöä oli kulkenut ryhmässä maskin päällä. Ja toisella puukko, keittiöpuukko veitsi kädessä. Ja siinä vaiheessa sitten, kun yö oli nukuttu ja asia ei ollut vielä selvinnyt, vartija ei ollut ilmoittanut mitään näille nuorille. Ne oli nukkunut yönsä kuten pystyy, mitenkä on pystyneet. Niin mä soitin sitten 112, selvitin asian ja pyysin selvittämään asiaa. Niin 112, eli hätäkeskuksessa, olivat tosi asiallisia, ottivat tiedot ylös ja siitä jonkun ajan päästä poliisi soitti mulle. Ja mä pyysin sitten, kerroin heille, mistä asiasta oli kyse ja mikä oli juttuna.
niillä tiedoilla, mitä siinä vaiheessa mulla oli. Eli koska mä oon yli tunnin matkan päässä, niin en päässyt itse selvittämään sitä asiaa, vaan se oli musta tärkeää selvittää nyt niin kuin, tämän viranomaisten kautta, koska tuota kyseessä oli jo, me oltiin jo myöhässä siinä vaiheessa kello 10.17, koska jos tosi olisi kyseessä ollut, että siellä olisi oikeasti joku ollut puukon kanssa ja oikeasti halunnut jotenkin pahaa jollekin, niin nehän olisi jo kanttuvee johonkin. Ja sitten kun tiedetään, että opiskelijat herää, mitä kaikkihan ei herää edes kouluun, ja sitten kun alueella voi olla muitakin kuin koululaisia, niin ei aina voi, ei sitä voi tietää, että onko se asia ollut totta vai ei. Ja nyt tässä Ilkka-Pohjalaisen jutus mun mielestä oli vähättelymeininkiä pahasti, koska ymmärrän kyllä, että on, halutaan kertoa asiat niin kuin positiivisesti, mutta tilanne oli tämä, niin kuin mä sanoin, soitin poliisille, anteeksi, hätäkeskukseen, he otti yhteyttä poliisille, poliisi soitti mulle ja ilmoitti asiasta ja he lupas käydä sille Ilmajoella katsomassa. Mulle tuli viesti heiltä, että kaveri, joka on ollut asiassa toiminnassa, niin on saatu kiinni ja häntä on kuulusteltu ja hän saa koululta asianmukaisen rangaistuksen. Ja se, mikä oli sitten hauskaa siinä kuvassa, eli kun sieltä oli joku opiskelija löytänyt sitten nurmikolta alumiinisen pesäpallomailla, joka oli rutussa, eli alumiinen pesäpallomailla vaatii aika paljon, sen saa kolhuille, ja sitten sen mustan rampotyylisen puukon, joka oli käyttämätön, niin siinä vaiheessa sitten vähän niin kuin pisti miettimään, että mikä se juttu sitten oli, että siellä oli ollut kirkas keittiöveitsi iso toisella kädessä silloin, kun tämä silminnäkijä ohitte oli menty. No, nämähän on kaikki ne. Mähän on vaan nämä tiedot saanut läheiseltä ja hän on saanut sitten sieltä omalta läheiseltä. Eli tiedon varas mennään. No, siinä päivän aikana sitten tosiaan tämä poliisikin sanoi, että se oli ollut niin kuin pelottelutarkoituksessa, eli oli haluttu niin kuin Halloween pilailu tyylisesti pelotella. Ja siinähän oli onnistuttu. Onnistuttiin mun kanssa, onnistuttiin monenko kymmenen nuoren kanssa siellä alueella. Ja sitten tosiaan, niin sitten kun siitä tuli vähän julki, mä itse päätin, että mä en ota siitä mitään, ilmoita mihinkään muualle muuta kuin tähän viranomaispalveluun. Että jos sitä joku muu ilmoittaa johonkin lehteen tai muuhun, niin ilmoittakaa, mutta minä en ilmoita. Koska mulle riitti se, että asia on käsitelty, mutta tosiaan tässä nyt vaan sitten pisti häirittämään tässä asiassa se, että kukaan ei ole soittanut poliisia. No minä olen soittanut poliisin ja siitä on todistusaineistoa. Ja edelleen sanon, että ei se ollut mikään leikin asia enää isälle siinä kohtaa. Yöllä 1:30 aikaa viestitellä nuoren kanssa, että joku on vittu heilutellut siellä puukon kanssa. Koska et sä yöllä pysty erottamaan, että onko se oikea puukko vai leikkipuukko. Nimittäin muovisetkin puukot on ihan oikean näköisiä. Ja se alumiininen pesäpallomailla, niin jos se nyt oli oikea alumiininen pesäpallomailla, niin sitähän et saa hakkaamalla linkkuu oikeasti, jos oikeasti, sitä pitää oikeasti hakata. Ja se kuva, minkä mä näin, niin siinä näytti siltä, että nyt joku on saanut siipeensä tai johonkin on hakattu sitä. Ja sori nyt vaan kaikille, mutta näin se asia meni. Ja jokainen sitten saa hoitaa tämän lopputyön niin kuin haluaa, eli kuinka se poliittisesti tai muuten on parhaimmillaan tehdä. Mutta mua häiritsee tuo, että monet uutiset menee maksumuurin taakse, sitä ei pysty näkemään ne ihmiset, jotka ei maksa sitä. Eli osalle ihmisistä kaikessa, suuressa osassa uutisista, jotka olisi tärkeitä yhteisön kannalta, niin ne on piilotettu maksumuurin taakse. Ja nyt sitten miettii, että miksi se maksumuurin taakse piilotetaan, niin sitä aina pitää vähän miettiä, että miksi se menee sinne maksumuurin taakse piiloon. Onko se nyt sitten
kun suurimmalla osalla pohjalaisia on Ilikalle varmasti nämä digitunnukset, ne pystyy lukemaan sen. Ja mäkin sain siitä screenshotin tietenkin. Ja sen takia mä lähdinkin tätä videoa tekemään. Niin että siitä on tehty niinku business. Eli Ilkka Pohjalainen nyt sitten tekee bisnestä tällä. Ja kyllä mä sen ymmärrän. Siellähän on työntekijöitä, joiden pitää saada palkkaa ja koulut maksettua tai mitä kaikkea on, jos on lapsia ja autoja ja kaikkea. Et siis sehän on työntekijöiden paikka Ilkka Pohjalainen. Eihän sinä sen kummempaa. Mutta se, että mun mielestä näinkin tärkeä asia, niin ehkä olisi pitänyt pitää auki. Mutta jos halutaan vähemmän näkyvyyttä, niin silloin se suljetaan maksumuurin taakse. Ja otsikot vaan jää. Eli otsikoina oli uutiset 11.9.2024 kello 13.02. ilkkapohjalainen.fi. Suora lainaus. Naamioitunut mies säikäytti opiskelijat Etelä-Pohjanmaan opistolla. Rehtori painottaa, että puukon kanssa ei kukaan heilunut. Etelä-Pohjanmaan opiston rehtori sanoo, että toisia opiskelijoita pelotellut opiskelijan teosta pahoillaan. Se on hyvä juttu. Kyllä niin poikaset kaikkia touhuaa ja on sitten hyvä, että kun jotakin tapahtuu, niin ollaan sitten pahoillaan. Kyllä sitä itsekin on tullut omenavarkaissa käytyä ja kaiken näköistä tehtyä. Ja anteeksi on saatu ja kuitenkin eletty elämää. Pikku virheet tässä elämässä antaa aina mahdollisuuksia sitten siihen korjaamiseen. Ja sitten siitä pystytään jatkamaan sitä elämää. Ja toivotan tällekin herralle, että hyvä vitsi, mutta ehkä siitä olisi sitä vitsistä kannattanut kertoa sitten sen jälkeen, kun oli käynyt heilumassa siellä illalla. Eikä jättää sitten sitä vitsin pikkukärpästä heilua, että eikä jättää sitä vitsin avaamisesta sitten siihen, kun siitä on tullut poliisijuttu, viranomaisjuttu. Siellä on kumminkin alle 18-vuotiaita teinejä aika paljon koulus ja sehän on herkkä ikä. Silloin on katsottu kauhuelokuvia ja kaiken näköisiä ja kaikkia voi sitten mielikuvitus tietenkin tuottaa, mutta tässä ei ollut mitään mielikuvitusta, koska niin kuin alussa sanoin, niin ei ollut tiedossa mistään leikistä, ei ollut tiedossa mistään peljättelystä. Oli tieto, että yksi mies kulkee puukon kanssa ja maskinaamalla pitkin sitä aluetta ja ove kiinni ja sisälle. Ja sitten alkoi pukkaa mulle viestiä. Kiitos, kun olette mua informoineet. Mulle isänä on tärkeää se, että lapseni ovat turvallisessa paikassa. Ja toivoisin, että opistolla muutettaisiin sitä käytäntöä, että soitetaan ensin vartijalle, koska itsehän olen kans koulutukseltani vartija ja turvallisuuselektroniikka asentaja. Eli minimikoulutuksen aikanaan käynyt Kokkolassa. Ja tärkeintä aina on soittaa tällaisissa tilanteissa, jossa on henki uhattuna ja yleensäkin tilanteissa, johon on mahdollisuuksia siihen, niin 112 hätäkeskus on se tärkein ja vartijalle sitten, koska jos vartija on yli 30 minuutin päässä ja tässä tapauksessa Ilmajoki on Seinäjön keskustasta poliisien saatavilla noin 20 minuutin päässä, ihan sellainen rankka arvio, veikkaisin, että poliisi pääsee lujempaankin haluttaisiin, että sieltä ei kovinkaan vaan kestä, jos on tosi paikka, niin sieltä suhautetaan Seinäjöltä Ilmajoelle aika nopeasti ja asia on selvä. Että ensin hätäkeskus, sitten vartija. Ei siinä sen kummempaa. Poliisit on ne, jotka valvoo, ja vartijat on ne, jotka vartioi. Ei mulla tämän kummempaa. Kaikille kiitos ja hyvää yötä. Kello on 11.9.2024. 22 minuuttia yli 21. Kitara kaikuu takana. Kaiken mitä puhuu, tai jos musaa kuuntelee, niin kitara soi takana mukana. Hauska. Mutta sellainen diili. Sellainen juttu. Kiitos kaikille
jos joku katsoo tämän video, niin kiva. Oppikaa jotakin. Myös vanhemmat. Ja sitten päättäjät. Ja kaikki, jotka on niin kuin aiheessa kiinni, koska nykyinen maailmantilanne ja nykyinen tilanne Suomessa on aika mielenkiintoinen. Ja eipä tästä nyt ole kuin muutama viikko, niin Saksassa on käyty tällaisia veitsikeskusteluita, nätisti sanottuna. Ja koska kaikesta pitää puhua nykyään sosiaalisessa mediassa nätisti, ei voi sanoa sitä, kuinka siellä on tapahtunut. Mutta kuitenkin. Ja oliko siellä jopa toinenkin tapaus, mihin on veitsen kanssa päiväsaikaan kuljettu ja siellä on lähtenyt henkiä. Muun muassa poliiseja viran toimituksessa. Niin veitsihommat ei ole mikään nauruasia. Sillä saa terävällä veitsellä nopeasti vahinkoa aikaiseksi. Ja niin sanotusti oikein käytettynä henki lähtee ekalla pistolla. Että se 30 minuuttia vartijan tulon sinne tarkastamaan tilannetta, niin 30 minuutissa kaikki pihalla olijat olisi ollut kuollut. Ja kaikista sisällä olijoista 30-40%. Että vaikka ovesta et pääse, niin ikkunasta pääsee. Että näihin pitää suhtautua aina täydellä vakavuudella. Ja kyllä se poliisikin, kun se mulle otti yhteyttä, ihmetteli kovasti sitä, että miksi vartijaan on otettu yhteyttä, eikä suoraan 112 ja sen kautta poliisille. Sanoin, että näin on opistolla opetettu, että kaikissa tilanteissa vartijalle eikä poliisille. En tiedä miksi, sehän on ihan väärinpäin. Terveisiä vaan kaikille sinne Etelä-Pohjanmaan opistolle. Otta hyvä paikka, se on kiva paikka, se on nätti paikka. Ja itse olen tykännyt siellä käydä tätä nuorta viemässä kouluun ja hakemassa pois. Ja toivoisin, että otatte kaikki tästä nyt opiksi. Kiitos.